this whisper, I'll be reading a Finnish poem, and I hope you enjoy it. Tää Pohjolan syrjäinen maa ja lumen peittämät laaksot tuovat mieleen pimeyden ja kylmyyden. Tää maa on saunasta tuttu ja suurista järvistä sekä metsän peittämistä kummuista. Tää maa on joulupukin maa ja monien tonttujen ja Lapin lumon, sen kaikki tuntevat. Tää maa on Suomi, rakas synnyinmaa ja vapauden maa. Ja luontoa kuvaavat värit, sininen ja valkoinen. Suomi on kaunis maa, ihanaa on täällä taivaltaa ja niin kaunista on luonnossa matkustaa. Talvella Suomi valkoisen vaipan saa, kun taas kesällä pellot kukoistaa. Mihinkään en täältä lähtisi pois, koska muuttaa en mä ikinä vois. Suomi, sen metsässä tuomi, metsän keskellä marjoja poimitaan, saunassa viidalla vihdotaan, kylällä nuoret viinaa kurkkuun työntää. Poliisi ne kuitenkin maahan kaataa, Suomen kansallisruoka on lenkkimakkara. Tien poskessa kasvaa päivän kakkara. Suomen pinta-ala on pieni, suolla kasvaa sieni. Suomessa on paljon luontoa vihreää ja eloisaa. Kuitenkin talven tullen lumi peittää maan. On paljon soita, järviä, metsiä ja puroja. Vesi virtaa ja kimmeltää, kun talven jälkeen Suomessa kevät jälleen kukoistaa. Kauniit kukat puhkeaa ja linnut, kuten joutsenet, taas palaavat. Vuoden ajat jatkaa taas kiertoaan, eikä kauan kestä, kun talvi saapuu taas. Vakavanna Väinämöinen eleveli aikojansa noilla Väinölän ahoilla Kalevalan kankailla. Laulelevi virsiensä, laulelevi, taitelevi. Lauloi päivät pääksytysten, yhytysten, yöt saneli muinaisia muisteloita, noita syntiä syviä, joita ei laula kaikki lapset, ymmärrä yöt uroot tällä innolla iällä, katovalla kannikalla. Kauas kuuluvi sanoma, ulos viestit vierähtävät, Väinämöisen laulannasta, uroon osuannasta. Viestit vierähti suveen, sai sanomat Pohjolaan. Olipa nuori joukainen, laaja poika lappalainen. Se kävi kylässä kerran, kuuli kummia sanoja, lauloja laeltavaksi, parempia pantavaksi. Noilla Väinölän ahoilla, Kalevalan kankailla, kun mitä itsekin tiesi, oli oppinut isolta. Tuotosta kovin pahastui, kaiken aikansa kaehti, Väinämöistä laulajaksi paremmaksi itsensä. Et tuli emmonsa luoksi valtavannempansa. Lähteäksensä käkesi, tullaksensa toivotteli noille Väinölän tuville, kerran Väinön voitteloille. Iso kielti poikoansa, iso kielti emo epäsi lähetämästä Väinölään kerran Väinön voitteloille. Siellä silma lauletaan, lauletaan, lausetaan, suin lumeen päin vitiin, kourin ilmaan kovaan, käsin kääntymättömäksi, jaloin liikkumattomaksi. Sanoi nuori joukainen, hyväpä isoni tieto, emoni sitä parempi, oma tietoni ylinne, jos tahon tasalle panna.